mitä ajatuksia äsken nähty elokuva herätti? No kyllä se minussa herätti sekä mun sydämessä että minun niin kuin, ajattelussa ajatuksia siitä, että miten paljon työtä on tehty, miten monen urhean naisen toimesta on edistetty naisten asemaa tänään. Se, mitä me ollaan saatu, se tasa-arvo, mikä meillä on tänään ja saavutettu, niin se on oikeasti kovan työn takana. No sen, että perustuslailla voidaan haastaa tavalliset lait. Ja Yhdysvalloissa se on näköjään tapahtunut 70-luvun alussa, ainakin filmin mukaan, ja Suomessa sitä on sitten pohdittu 90-luvulta alkaen, ja Suomessa myös Euroopan ihmisoikeussopimuksen kannalta. Onko Suomen lait olleet yhdenmukaisia ihmisoikeussopimusten vaatimusten kanssa? Ensimmäisenä mulle tuli ihan semmoinen hirveä onnellinen olo siitä, että juuri tällainen leffa on tehty. Se jotenkin voimaannutti niin paljon ja tuli niin semmoinen olo, että jälleen kerran jaksaa tehdä asioita Suomessa ja kansainvälisesti, että tasa-arvo toteutuisi. Ja kun siihen tarvitaan energiaa ja siihen tarvitaan voimaa ja siihen tarvitaan uskoa. Ja tämä leffa toi sitä taas niin paljon. Että mä niin kuin heti aloin miettimään sitä, että minkälaisen naisryhmän kanssa mä menen katsomaan. Ja sitten mä haluaisin pojankin, poika ehkä vähän liian nuori, mutta tytön mä vien ainakin. Ja niin kuin, tämä oli ihan fantastisen ihana leffa. No herätti kyllä ehkä vielä enemmän tunnetta kuin ajatuksia näin tuoreeltaan, että kyllä se oli tosi hieno, ihana, elähdyttävä elokuva ja itkin vähän tuossa lopussa ja sitten kyllä se herätti semmoisen hyvän taistelutahdon ja semmoisen niin kuin saman aikaan kunnioituksen siihen, että miten mielettömällä niin kuin kyseisen tarinan oikea esikuva oikea ihminen on niin kuin aikoinaan taistellut, ja sitä kautta tietysti kaikki, jotka on taistellut oikeudenmukaisuuden ja tasa-arvon puolesta, ja myös kaikki, jotka tekee sitä tänä päivänä. Sehän on hirveän voimia antava elokuva. Entäpä, miten koet, että tasa-arvo toteutuu nyky-Suomessa? No, jos katsoo maailmanlaajuisesti, niin meillähän on todella paljon erittäin hyvin. Meillä on paljon rakenteita tukemassa tasa-arvon edistymistä, mutta jos katsoo ihan Pohjoismaita ja Suomea, niin voisi ehkä ajatella, että me olisimme pidemmällä. Kaikki kysymykset, ollaanko syrjinnästä vapaita. Ja silloin on kaikki ne erilaiset henkilöön liittyvät tekijät, jotka erottaa meitä. Miten ne vaikuttaa, vaikka niiden ei pitäisi vaikuttaa. Ja silloin täytyy miettiä sitä, että mitkä ovat ne yksityiskohdat, konkreettiset tapahtumat, jossa ne tulee esiin, jos sellaisia havaitaan, niin sitten asianmukaisten tahojen ja jokaisen meidän mielessä me pitää pohtia, miten ne asiat korjataan. No itse asiassa hirveän monet asiat siellä on ajankohtaisia. Ekanakin se, että me muistutaan, miten tosiaankin lähihistoriaa toi leffa on. Et se on tosiaan vuonna 1973, kun Ruth Ginsburg voitti ton ensimmäisen taistelun. Ja se on niin kuin ihan tuossa vähän aikaa sitten Yhdysvalloissa. Että miten maailmasta löytyy hirveästi maita, joissa asiat on vielä niin kuin ihan alussa. Ja sitten meidän pitää Suomessa vielä viedä niin kuin järkähtämättömästi koko ajan asioita eteenpäin. Että me voidaan näyttää, että asiat on muutettavissa. Vaihtelevasti. Meillä on Suomessa tämä harha, vähän semmoinen tasa-arvoharha, että tietysti sitä käytetään vielä aseenakin, että aina löytyy pilvin pimeä näitä maita, missä on tietysti asiat niin paljon huonommin, että sitten näkyy ikään kuin lyömäaseena ja ehkä vähän tuudittaudutaan siihen, että kun meillä on tietyt asiat hyvin, että ikään maailma olisi valmis, mutta näinhän ei ole. Ja onhan sitten semmoista aaltoliikettä, että jossain kohdin myös sille asenteellisesti välillä mennään aika takapakkia. Että entäs miten nyky-Suomessa toteutuuko tasa-arvo? Ilmeistä on, että kun tuossa elokuvassakin puhuttiin matematiikasta, niin jos ajatellaan sukupuolten välistä tasa-arvoa, niin tilastoja löytyy puoleen jos toiseenkin, että olkoon kysymys koulutuksesta, ammatista, niin ne eivät jakaudu tasan tyttöjen ja poikien, miesten ja naisten välillä. Meillä on vielä paljon asioita tehtävänä. Meillä on isoja asioita, meillä on pieniä asioita. Suomessa meillä liittyy paljon asioita myös niin kuin muun sukupuolisiin. Ja sitten myöskin niihin asenteisiin, jotka vaikuttaa siihen, että minkälaisia asioita me uskalletaan tavoitella. No sillä tietenkin oli
todella paljon, mutta kyllähän tämä naisen asema ja naisen rooli ja stereotypit ja se, että mikä on naiselle sallittua, mikä on miehelle sallittua, niin kyllähän se vieläkin koskettaa aika läheltä. Ja poliitikko tietenkin saa kuulla välillä, että voi viedä liikaa tilaa tai että ei ole naisellista käyttäytymistä, kun ikään kuin itse kokee, että käyttäytyy samalla tavalla kuin mieskollegat. No kyllähän, siis toki ihan semmoinen, että miten paljon me perustellaan asioita semmoisella, että näin on aina ollut ja tämä on niin kuin luonnollista ja tämä on sukupuolen mukaista. Että kyllä niitä on niin kuin hyvä myös puoli ja toisen itse kyseenalaistaa. Kun me taistellaan tasa-arvon puolesta, niin mehän taistellaan niin kuin kaikkien sukupuolten puolesta. Eikä todellakaan vaan niin, että feminismi on jotenkin niin kuin erityisesti naisille tai erityisesti muun sukupuolisille tai erityisesti ei-miehille, vaan päinvastoin sehän niin kuin vapauttaa kaikki. Ja se oli musta jotenkin kauhean, tämä elokuva tarjosi kauhean niin kuin kauniin ihanan mallin siitä.